Hyvää huomenta. Toivottavasti pääsette töihin tai mihin aamulla menettekään vähän kuivimmin hiuksin kuin meitsi, aikamoinen lumimyräkkä. Siitä huolimatta Helsingin pörssi oli eilen vahvassa vedossa, muun muassa tulosylkistäjät Nordea ja Neste. Nosteli pörssiä, Nesteltähän tuli todella vahva tulos. No, se oli jälleen kerran erinomainen ja ylitti odotukset, jotka oli jo ennestään korkealla. Eli muualla maailmassa pörssit vähän varovaisempia, Jenkeissä indeksit on ehkä punaisella. Saksassa konetilaukset laskussa, kirjoittaa Marianne, aamun makrossa kannattaa käydä lukemassa. Tämä tietysti taas vähän negatiivinen indikaattori taloudesta, hirveästi satelee vaan näitä negatiivisia juttuja. Toisena pointtina Mariannella, Saksassa velkakirjojen korot olleet vuosia negatiivisia. Ei me ajateltiin, että tämä on ihan vallan mahdoton tilanne, mutta nyt sijoittajat on valmiit yksinkertaisesti maksaa siitä, että Saksa holdaa heidän varallisuuttaan. Toisen velkahan on tietysti toisen saatavaa aina. Sekään ei tietysti indikoi varsinaisesti sitä, että sijoittajat näkisi Saksan tai Euroopan talouskasvun näkymät hirveän vahvana lähitulevaisuudessa tai inflaatiokehitystä. Muuten he ei varmaan niitä rahojaan sinne työntäisi negatiivisin koroin. Jenkestä vielä poimin Blummalta New Yorkin Fed. Heidän NS-taantuma-indikaattori nousi tasolle, missä se ei ollut sitten vuoden 2008. Luin, että 11 kerrasta 8 kerralla on tullutkin taantuma, kun indikaattori on noussut tälle tasolle. Tämä nyt on lähinnä, no näistä aina mediat saa revitty hyviä otsikoita, ei nyt aina onnistu indikoimaan sitä, mutta hyvä olla ehkä kuitenkin varoillaan. Sitten tulosrintama. Tänä aamulla tuli muun muassa EQ, todella vahva tulos. Sauli aina sanoi, että on tänään teflon, johon ei tunnu markkinahäiriöt tarttuva, ja siltä se näyttää jälleen kerran. Toinen, Nordea ei ole meillä analyytikkoseurannassa, en sen tarkemmin kommentoi Pöllin Blummalta, vaan nämä analyytikoiden estimaatit lähivuosille voitte katsoa siitä, miltä näyttää. Hirveän isoa tuloskasvuahan yhtiöltä ei odoteta. Tänään mielenkiinnon kohteena, kun tulee Sammon tulos, niin Stadikin kommentit myös Nordeasta, miten pääomistaja Sampo näkee sen ja mitä toimenpiteitä Nordean suhteen tehdään, jotta saadaan tietysti kannattavuutta parannettua ja samaan aikaan mahdollinen ylipäätään tuottojen lasku torpattua. Amarissa mukana myös tänään Neste, tosiaan EQ-kommentit löytyy. Sen lisäksi myös Orion ja SRV. Olkaa hyvä, nauttikaa Amarista.